haluaisin kehua Markus Talviota, johon tutustuin 90-luvun lopulla, kun minua aikanaan pyydettiin tämmöiseen lasten hyvinvointi- ja päihteiden vastaiseen työhön. Ja mä en halunnut olla vain kuva, vaan mä halusin oppia jotain. Ja silloin mä lähdin opiskelemaan niin kuin vuorovaikutustaitoja, ja he antoi niin kuin sen mahdollisuuden mulle, että mä pääsin niin kuin ytimeen. Ja silloin tutustuin Markukseen ja olen ollut hänen koulutuksessaan. Olimme Bulgariassa. Ja nämä on tämmöisiä toimiva vuorovaikutus, toimiva perhekoulutusta. Ja mä edelleen jatkan sitä koulutusta nyt, joka on nyt sitten tullut vielä yritykselle niin kuin esimieskoulutusta. Mutta ensisijaisesti tämä toimiva perhekoulu, niin se oli aivan päätä räjäyttävää, järjettömän innoittavaa ja todella muutti elämän. Se oli aikanaan nuorten keskuksessa, nyt hän toimii ihan itsenäisenä, hän teki professuurityön siitä, hän on professori, alan professori ja kiertää tällä hetkellä ympäri maailmaa tämmöisen Lions Quest-koulutuksen, vuorovaikutuskoulutuksen kanssa ja vei esimerkiksi vuorovaikutustaitoja Arabian TV2:lla, kävi puhumassa ja musta se on aivan huikeeta, koska tämä ei katso niin kuin uskontoon eikä ikään, eikä, että se on kaikkialla maailmassa näitä taitoja ja ilman niitä me ei pärjätä tai työyhteisöt voivat paremmin, perheet voivat paremmin, koska siellä tarkoituksena on, että päästään lempeämpään vuorovaikutukseen, jossa kuuntelemisen taidot, palautteen antamiset, kaikki nämä korostuu siellä, tämmöiset perustaidot, jotka meillä periaatteessa on, mutta ne on vähän hukassa. No kaiken tämän on Markus ja yksi heistä, mutta sitten Markuksen kanssa meillä jatkui. Me tutustuttiin ja me ihan ystävystyttiin ja jotenkin tämä meidän ja kiinnostus ja tämä hänen maailmansa kiinnostaa mua ihan valtavasti. Ja itse mä olen nyt opettaja myöskin, mä olen myös vuorovaikutustaitokouluttaja. Ja musta tulee tämmöinen yrityskouluttaja myöskin yrityksiin esimieskouluttaja.